oikein mukavaa juhannusaaton iltaa. Tässä ollaan Keuruulla helluntalaisten juhannuskonferenssissa. Näin reformaation ja Suomen juhlavuonna tämä on kaikkien vapaakristillisten yhteinen juhla. Erityisesti huominen juhannusaatto, koko päivä on kaikkien Suomen vapaakristillisten juhlaa. Ja myös tänään torstain iltatilaisuudessa oli tämä vapaakristillisten yhteys ja vapaakristillinen ekumenia läsnä. Kuultiin useita erilaisia todistuspuheenvuoroja siitä, kuinka elämä on täysin muuttunut. Ja sitten myös sellainen todistuspuheenvuoro, jossa kerrottiin siitä, kuinka on kasvettu uskovassa kodissa siihen hengelliseen aikuisuuteen. Ja paitsi että ilta julisti evankeliumia ja tarjosi loistavaa kristillistä ylistysmusiikkia ja myös upeita kristillisen popin solistisia ja säästyksellisiä suorituksia, loistavaa bänditoimintaa, niin illan sanoma siis paitsi julisti evankeliumia, myös kannusti julistamaan meitä kristittyjä. Meitä kannustettiin viemään eteenpäin ja jakamaan sitä maailman parasta lahjaa, hyvää sanomaa Jeesuksesta, niin meitä kannustettiin itsekin julistamaan sitä, ja se julistaminenkin, se voi olla valtava seikkailu. Kuultiin Porista ja Satakunnasta, kuinka siellä on pidetty telttakokouksia ilman telttaa, ja usein on ympärillä satanut, mutta näissä tässä hieman rohkealta ja jopa uhkarohkealta kuulostavassa telttakokous ilman telttaa sarjassa, niin kertaakaan ei ole satanut, vaikka lähellä on ollut sadealueita ja silloin tällöin sade on juuri tauonnut ennen kokouksen alkua ja loppunut välittömästi viimeisen poistuttua, niin tällainenkin rohkaiseva sanoma meille julistettiin. Meillä tosiaan kannustetaan julistamaan sitä ilosanomaa Jeesuksesta, jota meille on julistettu. Siinä on kansakuntamme toivo myös juhlavuonna. Oikein lämpimästi tervetuloa iloitsemaan tässä vaiheessa koleasta, mutta hieman ehkä lämpenevästä keskikesän juhannuksen juhlasta. Tervetuloa sitä nauttimaan tänne Keuruulle.